Sitten lähdetään hoitamaan vähän asioita. Kello on jotain 9 pintaa tässä. Ja tota... Eiku 10.42. Se nyt on sitten... Mitä se on tämä kello? Ei kai sillä niin väliä ole. Ei kai sillä nyt sitten niin... kauheasti merkitystä ole. Jaha. Lähdetään sitten leimatulla autolla veteleen menee. Voi meinaa ratti kääntyä, kun on tuolla povitaskussa niin paljon tavaraa. Sitten lähettiin. Lähdetään äkkiä käymään Lahdessa katsomaan, mitä sinne kuuluu. Mitä kuuluu Lahti-kaupunkiin? Ei sinne varmaan kuulu oikeesti mitään. Ei sinne varmaan kuulu niinku mitään, luulisin. Sit lähdetään tänne suuntaan. Joo, töitä ei tunnu löytyvän mistään. Tosin kun olen kuitenkin työkyvyttä vähän vajaamielinen, kun se on tutkittu, niin se pitää olla sitten semmoinen työmaa, että siinä niin kuin on sitä ymmärrystä ympäristössä. Mutta tota... olishan se ihan kiva, kun olisi joku semmoinen työpaikka, mistä saisi 5 000 kuussa. Niin olisi jotain järkeäkin noissa duuneissa, kun mun mielestä työstä pitäisi saada semmoinen korvaus, että sillä elää. Ja nyt kun ajattelee, että täällä Suomessa on toi asuminenkin on aika kallista ja tota, elintarvikkeet maksaa ja kaikki vähän maksaa, niin ei se nyt oikeesti sellainen... Se on oikeesti tollanen 1000 euroakin, niin se on aika pieni raha loppupelissä. Ei sillä hirveesti mitään hyödykkeitä saa. Että jos ajatellaan esimerkiksi ihan tällaista normaalia elämää, niin ei se kyllä oikeesti se 5 000 siitä kun lähtee verot ja asumiskulut ja sapuskat ja auton ylläpidot, niin tota, ei siitä varmaan jää 1 000 sitten tota, tollaiseen muuhun elämään. Ja sitten jos ajattelee oikeasti sen asian näin, että tota, jos töissä käydään, niin silloinhan siitä pitää niinku, silloinhan siitä pitäisi jäädä niinku sen verran kouraan, että pystyy niin kuin elämään ja jää vähän säästöönkin, niin kyllä se vaan näin menee, että ei kannata mennä sellaiseen työmaahan, mistä saa kauheasti alle 5 000. Laskekoon kukin miten hyvänsä laskee, niin ei siinä ole mitään järkeä. Se on orjatyövoimaa, jos jää vähemmän kouraan. Että niin se vaan menee. Suomessa on kyllä tämä vedätys vedetty niin korkealle tasolle, että sen takia se pitäisi olla näin. Ja kohtahan tulee se sote-juttu, niin sehän nyt tulee rymäyksellä sitten, että köyhät ei saa enää juurikaan palveluita. Se on näin se menee. Näin se tulee menemään. Se on ihan, tässä on nyt havaittu jo, että näin se menee. Ja ihmiset, mitkä sitten tuolla purnaa, niin ne ei ole valmiita tekemään mitään. Ei lakialoitteita, ei kansalaisaloitteita, ei kuntalaisaloitteita, ei tehdä mitään. Ollaan vaan. Ja ihmetellään sitten perjantaina pienessä päreessä, että miten tää voi taas olla tälleen. Ja sitten maanantaina painutaan suolakaivoksille, kun on taas tili tyhjä. Kun on käyty vähän baarissa ja taas mennään 5 päivää ja sitten
otetaan kottia perjantaina ja taas ollaan vähän sumeessa olotilassa ja valit, miten tää voi tälleen mennä. Ja tätä rataa sit vedetään 50 vuotta ja huomattiin, ups, mitään ei tapahtunut. Ja päättäjäthän tietää tän hyvin pitkälle tän homman, että näin se menee. Ja siinä on yksi syy, miksei täällä oikeesti asioille tapahdu mitään. Kansalaiset on, suomalaiset on niin passiivisia. Että sellainen se homman nimi vaan täällä Suomilandiassa on. Jees, palataan astialle! Sitten mennään tsiikaamaan, mitä tänne kuuluu tällä kertaa. Että viedään taas tässä vähän näitä tällaisia erilaisia papereita. Sitten lähdettiin ajelemaan tässä pikkuhiljaa. Katsotaan, päästääks me tällä kikottimella kotiin. Olisi kiva, kun olisi muuten tollanen kunnollinen kamera tuolla takanakin, että näkis, että tuleeko sieltä ketään vai eikö tule. Nyt matkamme peukaloisen retket jatkuvat. Hetkinen, tuolla kaupungintalon kello on pakko olla väärässä. Se on viittavaille 4. Kello väärässä tuolla, kattokaa. Se on ihan mettässä. Kello on oikeasti ton verran. 11.49. Nyt lähdetään kuulkaas kohti kotia pikkuhiljaa tässä ajelemaan, niin eiköhän tämä tästä taas iloksi muuttune. Siinä meinas äsken toi pakettiauto ja toi toinen auto kolahtaa, kun toi maasturi vaihtui väärälle kaistalle ja eipät kattonut sitten, että eli niinku tässä tapauksessa mä kääntysin tästä suoraan tolle toiselle kaistalle. Meinas kojahtaa, mutta tää sitten väisti. Eikä ollut taaskaan video nauhoittamassa. Kyllä täältä tulisi hyviä tilanteita, tilannekuvia täältä tieltä, kun vaan olisi aina toi kamera tossa nauhoittelemassa. Nauhoittelemassa, että saisi sellaista tosi viihtysää meininkiä tässä kuvailtua, mutta tori on aika tylsän näköinen tänään. Täytyy sanoa, että kovin on tylsän oloinen paikka tänä Lahti-kaupunki. Ainakin tänään. Ehkä me tässä vielä joskus viisastumme tai saamme hyvän olon. Mun pitäis käydä tuolla turvassakin kyselemässä vähän asioita, mutta en mä nyt vielä jaksa sinne mennä. Siinä se nyt on. Uusi anteeni. Jos sillä.